Loukkaantumisten takia Elina Kettunen ja Sanna-Maja Viiksteen eivät pystyneet kisaa mukaan lähtemään, joten Joensuun nuori 16-vuotias Mia Marttinen saa näin tilaisuuden kilpailla kovassa kansainvälisessä seurassa. Toivottavasti suoritus tänään ja huomenna onnistuu. Mia on kohtuullisen pitkä, hyvin näyttävä luistelija täällä. Ja hän aloittaa komeasti kolmoistulppi, kaksoistulppi, hyppy-yhdistelmällä. Hyvä. Tuo on tärkeä asia, että suorituksen alkuun saadaan onnistuminen. Sitä kautta se voi antaa kantoa ja lentoa koko loppuohjelmaan. Ja kolmois saukko yhdistävistä askeleista hieman havisten tuo alastulokaari, mutta en nähnyt siinä käsin kosketusta jäähän. Vauhtia voisi ehkä olla aavistus lisää, mutta kauniisti, tyylikkäästi luistelee. Kyllä, ja tuo napakka alku oli vauhdikas. Sitten ehkä hieman tässä jo näkyy tuollainen herpaantuminen, mutta toki tyylikkäästi hän selvittää loppuun asti. Kaksoisaksel, ja kyllä. Menee. Hienoa. Erittäin hyvin Mia Marttinen luistelee. Tyylikäs ohjelma. Ja yhdistelmä piruettiin hän päättää lyhyt ohjelmansa. Näyttävä pitkä jalka siinä. Ei muuta kuin terveisiä Maria-Riitta Rouvalille, hänen pitkäaikaisimmalle valmentajalle. Hyvä. Mia Marttinen, Joensuun kataja, ikää 16 vuotta, kuukauden päästä 17. Ja erittäin tyylikäs, kypsä esitys. Ehkä ei ehtinyt kovin paljon jännittää, kun sai vasta viime hetkellä tiedon, että tulee kisan mukaan. Mutta todella, todella hyvä alku hänen urakalleen. Ja kyllä siinä niin kävi, että Mian käsi osui tässä kohtaa jäihin, kuten näitte. Näin pisteet teknisistä ansioista jäivät ehkä hieman alemmaksi, mutta hyvää. Tuollaista vahvaa nelosta kuitenkin 4-3-4-8. Esittämispisteet, sieltä nousee 1-5. Kyllä Mia voi olla erittäin tyytyväinen suoritukseensa. Ja seuraavaksi Alisa Drey.